Tervetuloa pakuaamuun. Kahvit on juotu ja tässä hämmennellään kaurapuuroa, mutta tästä näköjään tuli ihan, tänne pitäisi ehkä lisätä vettä. Tämä on aivan paksua jankkia, mitä lienekkää. Vodaa, entäs siellä on meidän kananmunat. Ne on varmaan jo, ne on varmaan ihan kypsiä jo ja saatko sinä yhdellä kädellä? Veden lurrautukset sinne. Diu. Siellä meidän karvaperse kahtelee ikkunasta ulos, mutta ikkunat on niin huurussa, kun täällä on tuo kaasu ja ei ole vielä lämmitystä, että ei näy mitään. Mutta mitä sanoo meidän karvaperse hemmo? Nallepuhin kanssa siellä. Sitten vähän voita puuro, oikeeta voita puuroja. Ja syö suoraan kattilasta, niin ei tule tiskiä. Ei tarvitse tiskata kuin kattila ja yksi puurolautanen. Ja ei kun ääntä kohti. Kyllä on kommet puitteet taas. Siinä eilen tehtiin illalla loimulohta ja oli kyllä hyvä. On kyllä uppeeta. Jos olisi kesä tai lämmin, niin voisi mennä vaikka uimaan, mutta nyt ei hirveästi hotsita mennä uimaan, mutta uppeta on. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin, katsotaan miten tämä videon tekeminen onnistuu. Otahan kanavaseurantaa ja ruvetaan tekemään tänne vähän pakuvideoita ja muita juttuja.